No niin, hyvää huomenta. Ollaan teeman strategia, kasvuasenne ja henkilöstön hyvinvointi menestyksen ankkurina äärellä. Minä olen Pennasen Sari SP-toimistosta ja haluan teille jakaa muutamia ajatuksia näihin aiheisiin liittyen. Eli tässä on tarkoituksena kysymysten avulla herätellä pohtimaan, mitä nämä teemat vois merkitä teidän organisaatiossa. Ja jos kaipaat apua tässä pohdinnassa ja niiden pohdintojen toteuttamisessa käytännössä, niin ota yhteyttä. Tässä ensimmäisenä on näkemystä, miten itse ajattelen, että organisaatiot menestyy. Peter Drucker on hauskasti sanonut, mikä kyllä mielestäni pitää jossain määrin paikkansa, että vain 3 asiaa sujuu organisaatiossa luonnostaan. Konflikti, sekaannus ja alisuorittaminen. Kaikki muu vaatii johtamista ja sen teeman äärellä nyt siis ollaan. Kilpailu nähdään sitten kompetenssien eli kyvykkyyksien rakentamisena pikemminkin kuin markkinaosuuksista kilpailemisena näissä menestyvissä yrityksissä. Ja tätä meidän kapasiteettia voidaan kehittää kehittämällä itseämme ja toisiamme. Ja se kohta, missä sinun lahjakkuudet, kyvykkyydet, sinun se tekemisen palo, se mistä innostut, mikä on sinun missio ja mikä on markkinalle tarpeellista. Tässä risteyskohdassa syntyy menestys. Mietitään sitten strategista johtamista tämmöisenä janana ja nyt asettaudu organisaatiossa kanssa tälle janalle siihen kohtaan, missä ajattelet sen nyt olevan. Eli siellä on nollapiste, missä ei ole vielä oikein mitään toimintaa eikä paljon mission eteen tehty asioita. Ja sitten siellä oikeassa yläkulmassa on se tulevaisuuden visio. Nämä täplät tässä janalla on niitä strategian eri askelmerkkejä. Ja jokaisen saavuttamiseen tarvitaan tuloksia, toimenpiteitä, määriä, suoritemääriä ja tavoitteiden päämäärien saavuttamista. Ja ne mahdollistuu resurssien, tietotaidon ja ajan myötä. Strateginen johtaminen on minun mielestä sitä, että ensin mietitään, miksi organisaatio on olemassa, mitä se haluaa tietyn aikavälin useamman vuoden kuluttua vaikka olla saavuttanut. 3-5 vuotta yleensä strategian pituus, mutta visio yleensä voi olla pitemmälläkin. Sitten mitkä arvot tukee tätä missiota ja tämän vision saavuttamista. Ja sitten tämän jälkeen mietitään vasta näitä toimenpiteitä, millä ne saavutetaan. Ja ratkaisuilla, erilaisilla ratkaisuilla. Se on se strategia, että mitä valintoja teemme saavuttaaksemme tämän päämäärän. Ja nämä tavoitteet on pienempiä välietappeja tällä matkalla. Ja hyvä on mittaroida tätä matkaa, koska sitten voidaan seurata sitä, miten on onnistuttu ja kehittää sitä. Ja kun toiminta on prosessimuotoista, ei niinkään erilaisissa toiminnoissa, siiloissa, vaan se koko toiminta pelaa yhteen yhtenäisenä prosessina ja jokaisessa on tietysti omia aliprosesseja eri toiminnoissa, niin siitä tulee sellainen kokonaisuus, jota voidaan kehittää paljon sujuvammin ja sieltä poistuu ylimääräiset turhat asiat. Markku Paloniitty on luennollansa 2017 todennut, että johtaminen on ennakointia ja viestintää yhteisestä maalista, joka on siis visio. Ja kuinka sinne päästään yhdessä. Tämä luo sen motivaation asiakkaalle lisäarvoa tuottaen. Ja se on se, miksi me ollaan olemassa, toiminnan oikeutus. No, millaista menestystä sitten teille saisi olla? Mitä tavoittelette? Menestys voi olla taloudellista, mutta se voi olla myös muunlaista. Se voi olla lyhyen aikavälin tai pitkän aikavälin menestystä. Ja se voi olla jatkuvaa, mikäli se pystyy pitkällä aikavälillä täyttämään asiakkaidensa ja muiden sidosryhmien tarpeet ja odotukset
tasapainoisesti. Ja tähän liittyy tuo yksi menestyksen ankkuri, hyvinvointi. Ja jatkuvan menestyksen voi saavuttaa johtamalla organisaatioita vaikuttavasti, tehokkaasti, tekemällä havaintoja toimintaympäristöstä, oppimalla koko ajan siitä ja parantamalla ja uusien innovaatioiden avulla. Ja tähän liittyy sitten strategia ja kasvuasenne. Ne toiset 2 menestyksen ankkuria. Se kasvuasenne, ensinnäkin se kasvu, sehän voi olla määrällistä, niin kuin usein mielletään, mutta se voi olla myös laadullista. Ja laatu puolestaan voi olla sitä, mitä milloinkin mitataan tai kenen näkökulmasta. Asiakkaan vai toimittajan vai henkilöstön vai johdon vai omistajien. No, joka tapauksessa kasvuasenne antaa tilaa ja mahdollisuuden kasvaa. Ja tuossa kuvassa on vasemmalla kuvattu kasvuasennetta ja oikealla tämmöistä kiinteitä asennetta, missä ei nähdä mahdollisuuksia. Itse kommentoin yhdessä LinkedIn-postauksessani tuota kuvaa seuraavasti, että virheistä voi oppia, mutta niitä ei kannata kuitenkaan tavoitella, minun mielestä ainakaan. Ja sitten tässä kasvuasennekuvassa on, että en anna periksi, mutta me väittäisin, että viisautta on kyllä tietää, milloin luopua jostakin. Ei välttämättä kannata haaskata voimavaroja siihen, mikä ei toimi, vaan etsiä sitä, mikä toimii ja edistää sitten sitä. Tekemällä aina samoja asioita niin kuin ennenkin ei tapahdu muutosta. Mutta huvikseen ei kannata luovuttaa, vaan pitää tietää tosiaan, että missä on potentiaali ja missä ei. No sitten siitä, että onko tehnyt nyt tarpeeksi hyvää työtä, niin jos kysyt itseltäsi, onko tämä parasta, mihin tässä kohtaa näillä voimavaroilla pystyn, ja vastaat kyllä, niin hyvillä mielin voit tyytyä siihen, että se on riittävää, se on tarpeeksi hyvää, vaikka se ei olisikaan täydellistä, koska on aina varaa parantaa. Mutta ei kannata valmiiksi jo asettautua siihen, että teen nyt tämän vähän puolivillaisesti, kun ei nyt oikein huvita tai näin. No sitten palautteesta. Tämä on minulle tosi rakas aihe, on tästä useammassakin yrityksessä, organisaatiossa käynyt kehittämistoimia läpi ja vuorovaikutteisesti näitä koitetaan edistää. Se liittyy vuorovaikutukseen, joka puolestaan liittyy henkilöstön hyvinvointiin ja hyvinvointiin yleensä. Niin palaute on lahja ja lahjan saaja päättää, mitä sillä tekee. Eli jos saat palautetta, niin sinä olet se, joka päättää, mitä teet sillä palautteella. Mutta ei kannata ajatella, että tiedän aina paremmin kuin muut, vaan kannattaa olla valmis kuuntelemaan toisia ja oppimaan toisilta. Sitten tuo viimeinen kasvuasenteeseen liittyvä ajatus, harjoittelen parantaakseni, kehittyäkseni, niin olen ihan samaa mieltä. Jatketaan siis harjoittelua. Mutta mitä sinä tuumaat? Laita vaikka viestiä tai ota yhteyttä puhelimella. Tuumataan yhdessä. Ensimmäinen 45 minuuttia niin on ihan ilmainen alkukartoitus. Voidaan siinä pähkäillä sinulle tärkeitä asioita. No, sitten tässä kuvassa on erilaisia johtamiseen liittyviä asioita. Ja tuo vasemmanpuoleinen kuva on minun laatima tästä ymmärryksestä, mikä minulla on tämän johtamisen suhteen. Eli johtaminen on minun mielestä mahdollista. Ja sitä sanoo kyllä moni muukin. Ja sitten se koostuu kaikista näistä 4 eri osa-alueesta. Ensinnäkin asiakkuuksista. Ilman asiakkaita ei ole organisaatiota, ainakaan yrityksiä. Sitten prosessit tukee sitä, mitä henkilöstö tekee palvellakseen asiakkaita. Ja asiakkaat ja henkilöstö on siinä niin kuin samalla linjalla tavallaan. Heistä pitää pitää yhtä hyvää huolta. Ja prosessit tosiaan sitten sieltä mahdollistaa tätä, mutta kaikki perustuu strategiaan. Sitten tässä oikealla on laatujohtamiseen liittyviä asioita. Näet tuossa taustalla tämmöisen
himmeästi tommosen nuolikuvion ympyränmallisen, niin nämä kaikki kyllä liittyy toisiinsa. Ja sitten tuohon keskelle olen lisännyt jostain lähteestä, en nyt valitettavasti muista mistä, niin keräämiä niin tehokkaiden johtajien olennaisia taitoja. Niitä on uskomusten vaihtaminen. Ootko ikinä joutunut johtajana yrittää vaikuttaa uskomuksiin ja muuttaa niitä toisenlaiseksi? Ootko joutunut osallistumaan vaikeisiin keskusteluihin? Ja varmasti oot kannustanut tavoitteisiin ja toimiin, eikö niin? Ootko valmentanut erinomaisuuteen? Ja ehkä oot joutunut kirvoittamaan muutosta. No, sitten mietitään sitä kolmatta ankkuria. Miksi työhyvinvointia? Sillehän on lakiin perustuvat määräykset ja niitä tulee noudattaa. Tuossa vasemmalla on ne tiivistetysti. Varmaan muitakin löytyy, mutta tuossa nyt äkkiseltään mitä tuli mieleen. Mutta ehkä kaikki ei ole ajatellut sitä, että työhyvinvointi näkyy myös ihan puhtaasti taloudellisessakin tuloksessa. Tuossa näkyy välittömät ja välilliset talousvaikutukset ja lopulliset talousvaikutukset on sitä, että kannattavuus paranee, kilpailukyky kasvaa ja tuottavuus lisääntyy, kun työhyvinvointi lisääntyy. Tuohon alle on sitten sinisellä koonnut joitakin ajatuksia johtajuudesta ja siitä kautta työhyvinvoinnista. Kotter sanoi jo vuonna 1990, että mitä enemmän muutoksia, sitä vahvempaa johtajuutta tarvitaan. Keskeistä muutoksessa on reagoida muutosvauhtiin ja oppiminen. Ja ajattele, ihmisten johtamisen osuus muutostilanteessa on 90% ja vähintään 70%. Tärkeitä muutoksessa on vuorovaikutuksellisuus, toimiva keskusteluyhteys ja oppimisen ja tiedolla johtamisen teemat. Näin tähti syttyy, kun työhyvinvointi lisääntyy. Sitten syvennetään vielä vähän perusteluita työhyvinvoinnille, eli tässä kohtaa empatialle, empatiataidoille. Google tutki asiaa ja huomasi, että tiimit, joissa on korkea psykologinen turvallisuus, tekee vähintään 3-4 kertaa parempaa tulosta kuin ne tiimit, joissa sen taso on matala. Ja Harvard Business Review on puolestaan määritellyt empatiaindeksin ja huomasi, että 10 empaattisinta yritystä tuottaa verrattuna 10 vähiten empaattisen yritykseen 50% enemmän ja kasvaa 50% enemmän. Eli empatia saa aikaan tyytyväisempiä asiakkaita, lisää tuottoa, vahvistaa brändiä ja työyhteisöön sillä on monia hyviä positiivisia vaikutuksia. Muun muassa vähemmän sairaslomia, enemmän jaksamista. Ja tämäkin näkyy suoraan viivan alla euroina. Noin, jälleen syttyi tähti. Sitten sinulle heittäisin kysymyksiä tässä. Paljon kysymyksiä, en käy niitä lukemaan. Mutta lukasin nuo ja mieti, että onko mitään, mihin kaipaisit apua. Tai onko teillä vastaukset noihin kaikkiin. Ja jos on joku erityinen, mikä nousee, niin ota ihmeessä yhteyttä. Haluaisin kuulla, mikä sinulla on, teidän yritykselle on tärkeää tai organisaatiolle. Ja tässä jatkuu kysymykset. Tuossa oikealla on sitten muutamia minun palvelupakettejakin, minkä avulla voidaan näihin vastata, mutta toki voidaan räätälöidä ja ihan just teidän tarpeeseen sopiva paketti. Että voin tehdä ihan puolen tunnin hommasta useamman kuukauden projekteihin ja sitten sen jälkeen edelleen seurantaa ja ylläpitoa. Että minulla on melko laaja kokemus, väittäisin, erilaisista johtamisen osa-alueista. Olen toiminut piensahayrittäjänä perheyrityksessämme ja on ollut kansainvälisissä, kuitenkin kotimaisissa yrityksissä asiakaspuolella, ostopuolella. On ollut palvelu- ja matkailutoimialalla toimivassa organisaatiossa toimitusjohtajana ja
Ja sitten nämä muut työkokemukset liittyy erityisesti valmistavaan teollisuuteen. Lean-asiat on myös minulle tuttuja ja mielellään niiden avulla myös näitä prosesseja tarkastelen. Koulutusta olen käynyt ylempään ammattikorkeakoulututkintoon asti. Liiketoimintaosaaminen ja johtaminen oli siellä minun aiheena. Myös henkilöstöjohtamiseen on erikoistunut opintojen myötä. No, nyt olet saanut aikaa ajatella tätä muutosta. Niin, miten tärkeänä pidät sitä asteikolla 1–10? No entä sitten, miten luottavainen olet, että tämä muutos voisi toteutua asteikolla 1–10? Heitä minulle nuo lukemat vaikka. Tosi kiva olisi kuulla. Nyt saa kiinni myös ihan vaikka WhatsApp-viestillä tai miten vaan LinkedInissä on ja niin poispäin. Ja verkkosivujen aitonen.fi kautta tietysti löytyy kaikki tiedot. Eli tämän tyyppisissä asioissa ainakin voin olla apuna, mutta niin kuin sanoin, oikeastaan mikään johtamisen osa-alue ei ole minulle vieras eikä mukana yrityksen hallintoon, organisaatioon, henkilöstöön liittyvä asia. Priimotetaan yhdessä prosesseja ja ihmisten johtamista aidon dialogin ja ketterien työkalujen avulla osallistavasti. Kiitos paljon tästä ja sitten voidaan jatkaa keskustelua. Toivon teille menestystä, kukoistusta. Moikka!